No menestys toki merkitsee paljon, koska se tuo sitä varmuutta tähän toimintaan, se tuo jatkuvuutta ainakin tämmöisinä aikoina, kun nytkin on konepaja-ala semmoisessa tilanteessa kuin se on, ettei varsinkaan rahoittajat tahdo sitä oikein ymmärtää, niin jos yritys menestyy, niin kyllä se hiukan paremmin päästään myöskin rahoittajien kanssa tekemisiin. No kasvu toki on, se kuuluu siihen menestymiseen, mutta kasvu itsessään ei ole meille mikään itseisarvo, mutta emme myöskään laista kasvua. Eli kyllä jos paikka tulee, niin kyllä me kasvamme, kuten nyt on tapahtunut. Eli meillä on ihan vuonna 2009 liikevaihtomme oli muistaakseni 700 000 ja 2011 se oli 4,2 miljoonaa. Eikä aika nopea kasvua siinä on ollut. Collector tuli mukaan silloin vuoden 2009 jälkeen, kun meiltä suurin asiakas hävisi tuonne Ruotsiin ja kaikki oli aika huonosti. Niin Collector tarjosi tämmöistä laskujen ostamista ja sitä ollaan jatkettu erittäin menestyksellä. No se on merkinnyt sitä, että me ollaan yleensä olemassa, eli eihän me normaalin markkinoilta ole rahaa saatu. Vuoden 2009 jälkeen kaikki on mennyt todellakin aika huonoksi. Kyllä, voidaan sanoa, että Collector on pitänyt meidät pystyssä. No meillä ainakin tulevaisuus näyttää nyt varsin hyvältä. Eli me olemme lisäämässä omaa vientiämme ja myös pääasiakkaamme, joista kaikki tärkeät asiakkaamme ovat nousussa. Eli meillä on oikein positiivinen tilanne. Budjetit sojottaa ylöspäin ja mitä tätä alkuvuotta päässyt seuraamaan, niin ne näyttävät myös toteutumaan. Eli tilanne on sikäli hyvä. Eikä uskon, että tämä 4-5 vuoden piina alkaa olla ohi, mitä me tässä maassa on ollut. Niin, kyllä meidän pitää satsata automaatioon. Ei me pärjätä noiden idän ihmeiden kanssa, ellei meillä ole täällä ihan huippuluokan esimerkiksi hitsauksessa. Täytyy päästä ihan korkealuokkaiseen automaatioasteeseen. Pitää satsata laatuun, ihmisten koulutukseen ja niin päin pois. Kyllä meillä on selvät listaukset näistä asioista, mitä pyritään tekemään, kunhan meidän rahat riittää vaan tähän. Se on ongelma. Se tässä on ongelma, että kun normaalit rahamarkkinat tänä päivänä ei tue niin tämmöistä. Varsinkin konepaja-alasta puhutaan, niin siinä pankki ja Finnvera melkein putoavat pois. Työtä ja sitten toisaalta löytää ne kumppanit esimerkiksi rahoituspuolella, joka todella hoitaa sitä rahoitusta. Ja kyllä se niin on, että kyllä tämän Suomen yritys PKT-rahoituksen pitää tulla paremmaksi, mitä se on nyt. Muuten täällä ei nousu ala ja PKT-sektori tätä kuitenkin kantaa tätä vastuuta täällä.